I'm not a rapper, so stop rapping at me. Onks tää uusinta vai onks tää uusinta? Kerroko vaan taas teoistani suurista. Pidä mollista, mut mä sytyn duurista enkä... Joo, kyllä tähän voi jättää, kun laittaa noin hätävilkut päälle, niin se on ihan hyvä sillä. No niin, eli tervetuloa. Taustalla näkyy Meitsi koulu. Hei, ihan paras paikka. Wärtsilä kampus. Eikö se ollut Tikkarinen? Takeru Illokavarsi, ihan sama. Joka tapauksessa se on kuitenkin Tikkarinen kampus, joten place to be, let's go! Pitäis avaimetkin olla tuolla. Ei mulle ole sellaisia jaettu. Ei kyllä jaksa sen enää kauaa venää. Hei, nyt joku tulee. No nyt, valmiin. Näit sä? Moikkas, oli frendi. Jos mä mietin niinku koulua ja koulutusta ylipäätään, niin mä vertaan sitä vähän niinku uskontoa. Et uskonto näyttää sulle suunnan ja koulutus sanoo sulle, mene sinne, missä on suunta. Täällä voi tulla vastaan kaiken. Näit sä se silmät? Se oli vaan sillä, että Ilmari tänään nähdään bileissä. Sitten kans yksi mun lempipaikoista, missä mä aika useasti hengailen. Ei mitään, tähän me tullaan aina sitten luokiksella vähän syömään, jauhetaan opettajista vähän mitä sattuu. Ja tää on yksi mun lempipaikoista. Hei, älä vitti laskea niitä tuoleja aina, kun me ollaan justiin suljettu. Aika kireä ilmapiiri täällä. Mä en kyllä pidä itteni kauhean lapsellisena. Just noin. Itsepalvelukassa tää on nykyaikaa. Joo. On kallistunut hinnat vähän. Onneksi se rahaa on kuin roskaa. Ei mene läpi. Kato hetki tonne. Niin MacBookit, ne on mulle kans vähän kuin uskontoa. Oikeesti, mut tulee tulevaisuudessa olemaan monta Mäkkiä myös himassa. Eikö sulla ole myös PC? Niin onkin, mitä sitten? Ei, mut Mäkkiluokkaan... Tää on varasto, se on toi viereinen luokka muuta. Et silloin kun mä jaksan mun friendien kanssa tai ei mitään muihin, tai sillä aika harvoin semmosia viikonloppuja on, mutta perjantait on aika hyviä. Et silloin mä tuun tähän niinku Mäkkiluokkaan sillä vähän nautiskelee. Mä otan tästä yhden mäkin, laitan tietysti siihen fotarin käyntiin, sit mä otan seuraavan mäkin, sit mä laitan siihen vaikka Premiere Proon, sit mä otan tähän vaikka sitten joku Adobe-ohjelma, onks niitä jotain muita vielä itse asiassa. Mä laitan vaikka anime tohon noin ja sit 4. kone siihen Pornhub. Leikkaa toi. Tuolla on jotain tuolla tauluttu. Alright! Jengi taitaa tietää, että meikä käy täällä perjantai-iltaisin. Joku laittanut puhelinnumeroa. Tässä otetaan tosta. Jaa. Kenenkähän se on? Joo, katsotaan. Mä otan nopea puhelun kuva. Ei se haittais kuva. Odotuttaa. Vähän antaa odottaa itseä. Joo. Noniin. Haista paskapanu helvettiin. Sori, väärä numero. Sori, moi. Mä oikein sillä lailla tykkään kävellä. Täältä on aika pitkä tää koulukierros. Niin onneksi täällä on tällaisia pyöriä. Ei näitä ole sillä lailla nimikoitu, mutta tää on kyllä mun mielestä mun pyörä. Joo, eiköhän mä lähden tästä ajelemaan laitan kyllä tän päähän, tää sopii mulle aika hyvin, joo. Ja kypärä niin, se on vähän sama kuin joku sanoi, se practice safe sex. Alright! Hississä on yleensä vähän semmonen AK-fiilis tai sellainen, mutta munkaan ei oo sellaista. Tää on se kerros, mihin Tää on ollut se kerros itse asiassa. Mennään katsotaan uudestaan. Tää on, en mä tiedä, noin nappulat on varmaan just täks niinku sillain vaihdettu järjestys tai jotain. Näissä oli joku remppa tai jotain, en mä tiedä, ei mua oikein kiinnosta toi rakentaminen. Mä oon media-alalla, tää on luova ala. Noniin, let's go. Oikein muut just kattelin, että tänään aika moni on lähes sinne bileisiin. Niin mä just laitoin tossa, että tänään ajetko Ilmarin luona, niin otas mä koodaan vielä nopea tosta, että joo, jengi tulee sinne. Noniin, moro, nähdään bileissä. Tuut sä etkoille? En mä tuu, katsotaan. Noniin, hyvä nähdä siellä. Siellä on ihan vitusti jengi, moro. What up? Eikö täällä ollut ne jatkot? Onks täällä paljon jengiä? No etkot. No siis,
Ei oo vielä oikein tullut ketään. Et ei ne oo kyllä sanonut kukaan, että ne ois välttämättä tulos, mutta tuu vaan, täällä on ihan hyvä meininki mulla. Onneksi pääsee baariin, niin siellä baarissa on aina uusia kavereita. Et itse asiassa baari on vähän niinku Facebook. Aina tulee uusia kavereita ja joku tökkää sua ja se on sillain. En mä tiedä, ihan samakaan se voi nyt mennä, niin ei tiedäks niin paljon jonoa sit kun menee tässä niinku 9 jälkeen heti. Jos se alkee 10, niin yleensä vaan just siihen varttiin vaille 10, että ainakin ajois, niin en mä jaksanut bissejä juoda, kun mä oon puolikkaan juonut tosta, mutta ei vaan niin paljon kiinnosta sillä. Lähdetään nyt kattelemaan, onko siellä jotain kissoja. Alright, nyt ollaan täällä baarissa. Aika jännä, aika paljon jengiä ollut täällä. Jos mä en oo ihan väärässä, niin tuolla oli ihan ne samat muijat, ketä mä näin koulusta, tai ainakin se yksi, ja sit silloin kun frendi, tai ei se mua haittaa silloin kun frendi siellä. Mut nyt mä teen sellaisen niin 3 kohan suunnitelman. 1. Mä käyn hakee juomista. 2. Mä tarjoan niitten pöytään ja jään istuu siihen. 3. Vietän loppuilta niitten kaa. Alright, lähdetään hakee juomaan. Moi! Juotaan. Joo, aika väsynyt meininki täällä, ei enää ehkä jaksais. Kello on jotain 12, en mä näin pitkään yleensä on. Mä varmaan lähden just meineen. Mä lähden pizzan. Mä otan varmaan pizzan kainalta ja vaan kävelen kotiin. Soittaa. Mä oon hommi Sami, suoraan Kirkkonummelta. Moro. Ei täs, mitäs sinne etelään? Joo, tässä perus semmonen, oli pikku opiskelijabileet eilen, että aika paljon jengiä, oli hyvät bileet ja heitin just pari kissaa pois tästä kämpiltä. Haluan kuitenkin olla välillä yksi. Niin, kyllä, joo, talvirenkaat vaihoin kanssa autoissa.